No niin, eli nyt olisi sitten tämä viikkokatsaus tässä. Ja, tällä viikolla niin mä olen nyt yhtenä päivänä taisi olla semmonen juttu, että mä kävin tuossa katsomassa, oli semmonen taikuriesitys. Ja se oli ihan mielenkiintoinen ja mä opin siitä jotain. Ja sitten mä jonkun verran kirjoitin kirjastossa. Mulla taisi olla tällä viikolla, taisi olla semmonen yksi semmonen aika hito strongi päivä tossa toi maanantai vissiin, että oli semmonen hito strongi päivä. Toi viime viikonloppu oli sellainen, että mä keskityin tommoseen, mä aloitin tommosen uuden tommosen visualisaatio astraaliprojektio projektiin ja mä keskityin siihen silloin ja semmoista. Siinä tuli koettu semmonen out of the body kokemus, mistä tein sitten semmoisen biisin niin kuin tai sen innoittamana tein semmoisen biisin sitten tällä viikolla. Ja tällä viikolla noin videot, joita mä kuvasin, niin oli tosi mielenkiintoisia kanssa. Ja sitten yksi päivä kävin tekemässä vähän semmoista performanssitaidetta tuolla ulkomaailmassa. Ja se oli aika, siitä tuli opittua kans niinku mun äänestä niinku lisää puolia. Mä oon niinku, kävellyt vähän tuolla ulkosalla, mutta mulla ei ole niinku oikein kunnollisia kenkiä nyt. Tai siis mun on noin uudet tommoset hyvät kengät, mitkä mä arvostelin YouTubeen, mutta ne ei ehkä ihan ole niinku tämmöisille pakkasille välttämättä niin täydelliset, mutta joo, kuitenkin. No mitä muuta tästä nyt voi oikein tästä viikosta silleen selittää? Mulla on tossa kaksi kirjaa, jotka mä tällä viikolla sain vissiin luettua loppuun. Ja jos nyt on noita kirjoja tossa lukemat vielä aika paljon, aika montakin, että lukemiseen voisi ehkä laittaa vähän lisää aikaa, mutta tää nyt on ollut tämmöstä. Sitten mä tein tällä viikolla yhden tommosen niinku videon noista erilaisista ääninäyttelyjutuista ja äänistä, mitä mä oon silleen niinku kehittänyt itselleni. Ja sitten mulla on tossa tommonen lista videoita, jotka mä vähän niinku kehitin eteenpäin mun niinku että miten mä ylipäätänsä niinku teen videoit ja ideoin niitä. Ja mä niinku teen nyt tällä hetkellä silleen, että mulla on tossa tommonen lista, johon mä kirjoitan aina sen videon titlen nimen. Ja sit mä yritän niinku hios sen muuten, mutta nyt niin kuin mä oon panostanut ehkä vähän vähemmän niin kuin niiden videoiden editoimiseen, että siinäkin pitää löytää semmoinen tavallaan semmoinen tietynlainen balanssi, ettei niin kuin liikaa leikkaile niitä juttuja sieltä pois ja muuta semmoista. Ja sitten, niin, sit mä oon meditoinut taas niin kuin jatkanut sitä habittiä. Ja sit mä oon laittanut tommosia tavoitteita tohon meikälle. Ja mä oon niinku vähän miettinyt just niinku sitä tää niinku tää ääniraita, mikä tässä on, niin tää tulee nyt suoraan tästä mun kamerasta. Et mä tein tällä viikolla noin videot silleen, että mä en käyttänyt Rode-mikkiä ollenkaan, kun mä ajattelin, että tietyllä tapaa tää mikki, mikä tässä kamerassa on, niin tää on niinku hyvä. Tää on hirveän selkeä tää ääni, mutta se on vaan niinku, se ei ole niin semmonen niin laadukas ehkä kuin sitten jollain ulkoisella mikillä, mutta sit siinä ei ole mitään semmoista niinku taustasuhinaa eikä mitään semmoista ärsyttävää juttua, niin mä ajattelin, että se on varmaan parempi, että mä teen nää tälleen vaan suoraan täällä mikillä. Ja niin. Tällä hetkellä mulla ei ole mitään kunnollisia kuulokkeita, millä mä on editoin näitä juttuja, koska mä oon yrittänyt vähän katsoa se, että sit asentaa, suurimmalla osalla ihmisillä ei varmaan mitään kunnollisia vehkeitä kuitenkaan, millä ne kuuntelee näitä, niin sillä ei ole niin paljon väliä sitten, että kunhan se on niinku semmoinen selkeä se. Tai siis, niin, siis mä ajattelen just silleen, että tämä mikrofoni on varmaan parempi, mikä tässä on sisään rakennettuna. Ja sille. Sitten mä viime viikolla tai pari viikkoa sitten, kun mä tein noita puhekirjoitusjuttuja, niin nyt mulla ei taas mahist niinku jatkaa niinku sitä juttua ainakaan joka päivä tässä, että
Mä oon sitten kirjoittanut aina väli sitten tässä, niin kuin, tässä sohval maatessa, niin sitten tuommoisiin pieniin moleskinen vihkoihin sitten noita juttuja, mitä nyt on tullut mieleen, mutta on se kirjastossa, mä oon käynyt niin kuin työstämässä noita storeja, mutta tällä hetkellä nyt on niin tuli taas tämä talvi on yksi vittumaisimmista talvista, mitä on ikinä käynyt tähän mennessä, koska tämä on just sellaista, että eka sataa vitusta lunta, sitten se kaikki sulaa pois, sitten on vaan vittu vettä joka paikassa, kengät on ihan märät aina, ja silleen, mulla oli yhdet Filmaksen kengät, jotka käytännössä niin syötää nyt ne kesti 3 kuukautta. No, kyllä mä kävelin paljon enemmän varmaan kuin joku keskiverto ihminen niillä, mutta kuitenkin niin. Siinä on tälle suomalaista laatua. Siis ne on hyvät kengät silleen, mutta on se kyllä vähän perseistä, että silleen. Mutta joka tapauksessa. Sitten. Niin, no. Nyt oli vähän tämmöistä sekavaa, mutta nämä viikkokatsausvideot on tämmöisiä. Nämä kuvaa vaan sitä, että minkälaisia viikkoja tässä nyt sitten on ollutkin, mutta eli tollasta, tuossa oli viikko varmaan aika perusteellisesti siinä, että meikä alkaa olla tässä aika hyvin toi vaateprojekti niinku kondikses, mutta mä toivoisin, että se kevät pikkuhiljaa alkaisi tulee tuolta, että tässähän nyt mennään ja tässä mennään jo niinku viimeisiä viikkoja tästä helmikuusta, että se mennään viimeisiä viikkoja tästä helmikuusta. Sitten kun mä oon laittanut tuohon esimerkiksi tuohon mun tavoitelistaa tuommosia tavoitteita, että get on stage, niin mä just mietin sitä, että okei, mikä olisi niinku ensimmäinen steppi just siihen, että niinku pääsisi johonkin lavalle niinku esiintyy tai tekee jotain edes niinku esiintymään käytännössä. Mä mietin just sitä, että okei, minkälaista performanssia mun kannattaisi tavallaan tehdä edes. En tiedä. Ja sitten mulla on tossa tommonen tavoite kuin Achieve Finals of Freedom. Tämä on aika iso juttu just niinku, että tuohon olisi paljon tullut kaikkea kehitettyä, mutta hirveän vaikeasti sitä on niinku pystyy ajattelemaan, että mitä näistä voisi niinku kääntää niinku rahaksi. Kaikenlaista ihmeellistä juttua on tullut tehtyä, mutta joo, sit mä oon yrittänyt markkinoida mun YouTube-kanavaa tuolla noiden Business Cardia avulla, ja siitä on tullut kyllä niinku tulosta kans, että lisää on tullut subscribereet, ja oli yksi valokuva, kun oli tommonen valofestivaali tässä paikassa, tässä maassa, tai siis tässä kaupungissa, niin on semmonen yksi valokuva, oli se on 150 katsontakertaa, mä kelasin, että wow, toi on aika kiva. No siis se valokuvaamisen tyyli, just se semmonen niinku, se valokuvaamisen tyyli just sellainen, missä on niitä artifakteja, niin se oli kyllä tosi hyvä esimerkki siitä tyylistä. Ja se oli niinku sellainen, että mä en saanut siitä tavallaan tehtyä niinku itse sitä, niinku, tai siis silleen niinku siitä ympäristössä, mikä mä tässä tavallisesti on, että se oli tehty just silleen se valokuva, että siinä oli niinku se vitu valoshow niinku menossa. Mutta mä mietin sitä, että silloinkin mä en päätynyt sitten ottaa niitä valokuvia ihan hirveästi siinä yönä sillä tyylillä. Mutta mä mietin sitä, että miten mä voisin tavallaan kehittää sitä pidemmälle niin kuin siinä ympäristössä, missä mä tällä hetkellä oon. Että pitäisikö sitten niin kuin lähteä niin kuin Helsinkiin sitten tai jotain muuta. En tiedä. Mut joo. Eli tossa nyt tollasta. Se on hyvä.
Se on hyvä, kun mä tosiaan tänäkin mä kävelin tuolta saatan hangessa noin mun vittu pohjamokka siinä kengillä. Ja se oli hassu juttu, että sinne ei mennyt sinne kenkään edes ollenkaan niinku lunta. Et ne oli niinku silleen designattu, kun mä tulin kotiin, niin mulla oli sukatkin oli melkein ihan niinku kuivat vielä, mutta siis kyllä vittu kyllä, että meinasin vittu jäädyttää taas sitten, niin että mulla on vähän tommonen tendenssi niinku tavallaan niinku, kun mä en tunne silleen kylmää silleen ihan samalla tapaa. Mä osaan niinku irtautua siitä, niin se on ihan hyvä juttu toisaalta. Niin sitten mä oon tässä jos tää mä nyt selitän vähän tälleen sekavasti, että eilen mä sitten tein videoita melkein koko päivän siinä ja sitten editoin niitä vähän joitakin pieniä pahimpia juttuja sieltä pois. Ja sitten ne thumbnailit. Tää sama loopi nyt on tullut käyty aika monta kertaa, että sä teet niinku videot, sä editoit niitä, sitten teet ne thumbnailit ja silleen yrität tehdä niistä vähän parempia. Ja silleen mulla on nyt tässä taustana ollut näitä maalauksia, mä oon ottanut vähän eri kulmista silleen, että ne kaikki näkyis silleen. Ja sit mä oon yrittänyt kertoa tästä YouTube-kanavasta tuo tosi elämässä. Vähän niinku sillä ajatuksella, että ehkä joku haluaisi jonkun näistä maalauksista tai jotain, mut näin kun on sellaisia, että mä en ikinä pysty enää maalaamaan, niin mä en todellakaan ole luopumassa näistä ihan ilmaiseksi. Mut en mä oo kyllä näitä silleen aktiivisesti myöskään myymässä kenellekään, et en mä niinku ole niinku lähtenyt yhtään tähän juttuun silleen niinku myymään melkein mitään, että Haluan pitää tuon niinku rahan melkein niinku jotenkin irtonaisena tästä. Jossain vaiheessa mä niinku kysyin noita kaikki lahjoituksiakin, mutta en mä nykyään edes niinku ajattele, että ei niitä kannata kysyä. Se on niinku niin pient juttu, että ei se ikinä johda mihinkään kunnolliseen. Ei internetissä ihmisiltä kannata tavallaan niinku kysyä mitään, vaikka paitsi niiden aikaa, koska ihmisillä on ihan vitusti kaikkea ylimääräistä, mutta ei ihmiset kannata silleen niin kysyä sitä, se tekee siitä, vaan se on tosiaan semmoista typerän vaikutelma. Niin sit mä oon miettinyt sitä, että okay, mikä on sitten vaihtoehto tavallaan, niin varmaan sit jotenkin tuolta niin tosielämästä pitää löytää se reitti, tai sitten se on just jännä juttu, kun mehän ei pysty tavallaan niinku valmistamaan mitään niinku sille. Ja niin kuin mä sanoin, niin mua ei niinku kiinnosta olla oikein niinku mukana missään semmosessa, missä myydään jotain. Mä olisin ihan fine sen kanssa, jos niinku mä löytäisin, tai esimerkiksi nämä vaatteet on semmosia, joista mä oon vähän kehunut mun videoissa aika paljonkin, koska mä olisin aika fine sen kanssa, jos mä olisin semmonen tyyppi, joka niinku tavallaan voisi olla mukana vähän niinku noiden vaatteiden siinä, että ne niitä sais myydyksi enemmän. Niinku joltain tämmösiä YouTubettajia ihan on, joille noi kaikki vaatevalmistajat lähettelee niitä vitun tuotteitansa, että ne niinku markkinoi niitä silleen, ja sama juttu muissakin bisneksen aloissa. Et se olisi tavallaan mulle ihan fine, ja sit Nämä YouTube-kanavathan on myös semmosia, että niitä voi mainostuloja sieltä sit saada, mutta sekin on varmaan vähän semmoista vitun nappikauppaa silleen, että onko siinäkään mitään järkeä oikeasti sitten. Että just toi, että tommoset niinku kaikki just, että sä lähdet kysymään jotain lahjoituksia, tai sit sä yrität myydä jotain, tai sit niinku sä ylipäätänsä. No, et just se, että onko tässä niinku mitään kunnollisia viable metodeja sille edessä niinku saada niinku tehdä rahaa, saatika sit niinku rikastua, niin en tiedä. Elikkä mä ajattelen tällä hetkellä sille, että sen on oltava melkein toi niinku mun
en mä tiedä, siis sen on melkein tapahduttava tuolla tosi elämässä, mutta sitten mä kanssa, niin kuin, en mä tiedä, musta vähän on tuntunut siltä, että moni, useimmat ihmiset, joita mä oon kyllä kohdannut, niin on vähän semmoisia stingy-typeja kyllä, että se on aika suomalaisessa tavallaan, suomalaisessa kulttuurissa, kun on niin kuin tämmöinen puoli, että ehkä mä niin kuin mietin just kanssa niin kuin sitä, mä oon miettinyt hirveästi suomalaista kulttuuria ja sitä, että miten mä voisin niin kuin, niinku olla niinku erilainen ihminen ja niinku niinku näyttää jotain semmoista, mikä ei ole kulttuurillisesti niinku tavallaan se kulttuuri tässä suota ei ole suomalaisessa kulttuurissa tavallisesti, mitä mä yritän kehittää tässä, mutta joo, eiköhän tää ollut pikkuhiljaa tästä alkaa akku loppumaan tästä kamerasta, joten tämä oli viikko numero 170 ja katsotaan sitten, että mitä ensi viikolla tavoitteena olisi, että saisi vähän kirjoitettua juttua. Ja kirjahan, mulla oli se tavoite, että mä haluaisin kirjoittaa kirja, mutta mulla ei ole kunnollista pöytää, mulla ei ole kunnollista tuolia. Eli, ja nyt mä en pysty taas kirjoittaa kunnolta puhekirjoituksella, joten here we are taas, mutta ihan sama. Kiitos, että katselitte.